2015 välipäivinä jouduttiin lähteä lääkärin tarkastukseen, kun Urho oli ollut pitkään kuumeessa. Monta viikkoa ja viimeinen viikko sitten oli 40 huiteissa kuume. Ajateltiin lähteä näyttämään sitten, että mikä herraa vaivaa. Ja siinä sitten samoissa tutkimuksissa selvisi, että siellä on isokokoinen kasvain munuaisissa. Et siellä sattumalta tavallaan, kun jouduttiin sen influenssan takia menemään, niin löytyi sitten semmoinen. Sitten kun se kuume lähti sitä laskemaan, niin ambulanssikyydillä Tampereelle ja siellä jouduttiin vielä hetkeksi aikaa eristyksiin, ettei päästy sinne syöpäosastolle vielä silloin sen influenssan takia. Mutta että kyllä ne sitten melko nopeasti siitä lähti. Me oltiin 2 viikkoa Tampereella silloin putkeen ja saatiin sillä reissulla sitten jo ensimmäiset sytostaattihoidotkin. Et nopeasti ne sitten jotenkin siinä eteni. Kyllähän se tietenkin siinä kohtaa veti maton jalkojen alta, että näinkin voi käydä. Mutta ei sitä oikein heti siinä ymmärtänyt, että mistä on kysymys. Jotenkin syöpä ja kasvain aina niinku, tai on ollut semmoinen olo, että se aina johtaa kuolemaan tai johonkin muuhun vakavaan, mutta onneksi nyt ei niin käy. Mutta että siinä kohtaa tietysti ajattelin monenmoista asiaa. Totta, on sitä nyt ollut totta kai, että aina kun hallille menee, niin ehkä unohtaa vähän sitten näitä kotiasioita. Se jotenkin niin paneutuu siihen. On se sitten ihan pikkusten junnojen kanssa tai sitten perustuspelaajien kanssa. Niin tavallaan semmoinen happiteltta vähän on se paikka. Että saa mietittyä muita asioita ja sitten tosiaan kun paneutuu johonkin hyvin, niin unohtuukin helposti sitten nämä ikävämmät asiat. Ja onneksi tarvitsee Tampereella joka viikko käydä, että sä oot tuossa Seinäjoella päiväsairaalassa, missä näitä syöpä- ja veritautipotilaita hoidetaan. Niin siellä oltiin aidosti kiinnostuneita mun mielestä sitten niin kuin hyvinvoinnista ja hoidettiin tosi mallikkaasti mun mielestä niitä, mitenkä tuommoista tilanteessa voi hoitaa. Saatiin kyllä tosi hyvää hoitoa sieltä, ollaan kiitollisia siitä, että semmoisia palveluita on käytössä. Ja tietysti se Eppulikerhon jäsenenä nyt hirveän kauan vielä oltu, mutta tänne ehkä vuoden aikana niin ollaan saatu hengähdystaukoja vähän sen kautta, että on semmoisia päiviä ollut Johnsonin parkissa tai Power Parkissa, niin auttanut ehkä sitten vähän irtaantumaan kanssa siitä arjen työnteistä. No nyt on puoli vuotta tullut viimeisistä sytostaattihoidoista. Rupeaa olemaan ihan hyvällä mallilla. Uimassakin on käyty nyt hiihtolomalla ihan kerran. Saatiin mennä, luvan mennä uimahalliin. Kyllä se tästä nyt aika normalisoitunut on toi arki. Hoidossa Urho on nyt tällä hetkellä. Saa tehdä samoja asioita mitä isommatkin.